tuloksia laji yhteisliikkeessä peukerohjelmina itsestä 10 vuotta nuorena. 1. Lain Lindblom, 2. Aina Kuusisto, 3. Eli Kuusisto. 11-12-vuotiaat, 1. Liina Lauhikoski, 2. Eero Säämänen, 3. Nikola Israel. 13-14-vuotiaat, 1. Lea Vinkvist, 2. Emilia Lyyrä, 3. Emma Istakainen. 15-16-vuotiaat, 1. Marilla Parhiala, 2. Panna Kareinen, 3. Jenni Nieminen. 17-vuotiaat ja vanhemmat. 1. Niina Haltia, 2. Heidi Parkum, 3. Tuvi Taskinen. Palkinnot voi nousaa 3 metrin pomppulaudan vieressä olevalta pöydältä. Hyvä Mio! Hieno!